Se on tää ranskalainen temperamentti vähän semmoista, että ei olisi kannattanut soittaa suutaan tästä, että näissä on paljon lämmityslaiten vikoja, kun olin tota peruuttamassa tätä autoa tältä tallista pihalle ja takarenkaat meni tosta kynnyksestä ylitten, niin räppänöistä rupesi puhaltamaan perkästään jääkylmää ilmaa, kun sieltä on just säädetty niin kuumalle, mitä sen saa ja tässä oli omistajalla aikaisemmin jo kertaalle vähän samaa, samaa, ongelmaa, että toi lämmönsäätö ei oikein niin totellut sitä, mitä sen pitäisi. Ja, pitäisi. ja tota, rupesin tätä nyt kaivaan täältä, niin, niin täällä on tämä servomoottori, mikä ohjaa sitä lämmönsäätöläppää. Läppää, niin täällä, on, täällä ei ole niin sanotusti enää ketään kotona, eli tää akseli, akseli pyörii niin hullun mulkku mielettömän persiissä. Persiissä aina, kun sille päälle sattuu, että välillä se niin on tuommoinen jäykkä, niin kuin se kuulus olla, ja kylmään suuntaan se satunnaisesti sitä vääntääkin, mutta muuten niin täältä tuntuu tämmöistä rikki rattaiden rahinaa tuolta sisältä, että moottori on sinällään ehjä, mutta se ei säädä enää kuin kylmään suuntaan satunnaisesti sitä läppää, niin Ratkasin nyt asian, asian sitten irrottamalla sen servon tuolta ja väänsin käsin sen läpän kuumaan asentoon siihen asti, että tuostahan jostain löydettäisiin jää, että tätäkin nyt sai, uutta tarvikkeena, mutta aika kiva hinta, niin kun maksaa virostakin melkein satasen toi. Satasen toi servo, niin ei oikein nyt viittis välttämättä tähän, tähän niin ylimääräiseen kakkosautoon enää investoida. Ja täällä on taas nämä ranskalaiset sähköt ja hienoja, kun mä ajattelin ensin, että mä nyppään tän että mä säädän sen siihen lämpimään asentoon ja nyppään johdon pois, mutta nämä on johdotettu tänne luultavasti väyläsähköllä siten, että jos tän nyppää pois, niin sitten ei toimi tuo puhallussuunnan säätökää, että ne on niinku samassa lenkissä, niin se on nyt pakko jättää vaan tonne, jättää vaan tonne johonkin niin hengailemaan siksi aikaa, että siihen saadaan jostain ehejä. Tässä nyt vähän sillain pilkka osui omaan nilkkaan tällä kertaa. Näitäkin sattuu joskus, koska väärässä minäkin olen hyvinkin usein.